on kun tehty. Se on kun tehty tälle kaverille. Mulla alkaa tuota koijota. Siis mitä siellä sanotaan? Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Niklas, paljon onnea vaan. Se oli äkkiä puhallettu. Sulla tuli fantaa, niinkö? Kovi. Miksi tää tuotiin mulle takas? Tää on se nyt toinen hyvää. Saanko ottaa nää täältä tälleen? No ota vaan teks. Mäkin haluun. Mäkin haluun. Tankkuun. Mutta toi sun taktiikka ei toimi. Mäkin haluan M&M's. Tämmöis kartel. Tää on tarkka homma. Sulla on lähtenyt hammas. Kännykkä esiin. Odotetaan heti. Sanni, haluatko syödä jotain? Ei. Haluatko syödä jotain? Joo, mitä? Tosi hyvin piirakka. Kuka vaan? Ei, mitä? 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 Mitä?
Mikä on? Laita mulle. Jes. Paha oli hinna. Ai, mitä tapahtuu? Mutta lapsi. Jes! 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 Mikä sieltä tulee? Jussi Pupu. Sä annakka haluatko porkkanaa? Syöks sä porkkanaa? Edelleen kauan. Syöks sä porkkanaa?